Tulkaa tsekkaa, miltä 20-vuotiaan parturioimistajan päivä näyttää. Eli aamu alkaa sillä, että mä hoidan perusaamutoimet ja sit mä alankin koko aamupalaa. Ja nyt mun klassikkoina on ollut tehdä munakkaita ja mysliä ja se on kyllä toiminut tosi hyvin. Ja sit aamupalan jälkeen mä tykkään ottaa yleensä tuossa sohvalla ja pienen ruokalevo ennen kuin mä lähdenkin sit duunia kohti. Ja liikkeelle mä saavuin vähän ennen 12 ja sit 12 mä aloin ottaa mun ensimmäisiä asiakkaita. Ja tässä mä kuvailin teille vähän noita asiakkaita, mitä mä leikkailin tuossa aamupäivällä. Ja tänään mulla oli itsellä 15 asiakasta, eli oli taas suhteellisen kiireinen päivä. Ja sitten tuossa 2 mais Vilhokin oli saapunut duuniin ja sitten itsellä mulla alkoi siinä kohtaa lounastauko, niin mä safkasin vähän lasagnea siinä välissä. Ja tänään oli ihan normi keskiviikkopäivä, mutta silti kaikki meistä leikkaista oli varattui täyteen, niin me oltiin kaikki full bookattui. Ja nykyään tällaisia päiviä alkaa oikeasti olla tosi usein. Ja tästä mä voin kiittää ketään muut kuin teitä, eli meidän asiakkaita. Ja sitten tuossa 8 mais mulla oli itsellä päivä ohi, niin mä laitoin takin päälle. Ja sit mä moikkasin vielä Vilho ja Antoni, ketä jäi tonne duuniin hetkeksi. Ja sen jälkeen mä lähdin itse kävelemään vaan himaan päin. Tänään oli kyllä ihan sairas päivä taas. Sitten mä saavuin himaan, mä safkasin vähän lasagnea ja leipää iltapalaksi. Ja sitten mä suunnittelin pari tuntia vielä tulevia projekteja, missä mä pääsen kertoa teille ihan pian. Kommentoikaa, jos olette tällaisia videoita lisää.